vasen linja. Otetaan kaikki vasen linja. Ai et. Oh.
tiedä. Ei varmaan ole. Ketut. Takapyörä jumise, mutta ei ole jarru eikä ketty. Ketjut ihan soivan kirreellä. No katso piikki, ne ei tule mitään. Tuolta luiskahtana. Tuo on kiveä kova. Satasta kaakseli. Mutta eihän tuo mitään pitää haittaa. Mitä? Ja tuon pitäisi siellä antaa. No joo, mutta se on vinossa se akseli. Laitetaan nopeasti löysänä. Mitä vittua? Natka, ja me uskottaa vielä. Pitää olla jossain kahden kerran. Sitten mä näen. Ei se oo. Opa, katsotaan. Nyt on joku ketju. Se on luiskattanut. Mä en tiedä, kuvittelenkö. Musta näyttää. Ihan sit normi. Uusi tietty kyllä. Oot siellä liikkumassa. Vähän eteenpäin. Joo. Onko 5 metriä? Loistakaa. Voit pakkaa hiekkaa niitä. Onks sulta tuota? Kato joo, hyvä. Ja vinot. Kato oikealle kylille. Tästä pakkaa tästä. Anna taakse vaan. Pakkaa se pakkaa. Eläkää. Nyt on pakkaa. Kirjalle sen mutterin. No kyllä me sen. Se oli itseasiassa hyvä, kun... Täällä 20 siinä. Mielenhallinnollisia ongelmia tuossa äsken ja mennyt ajan liian kovan. Tää näennäinen auttamus on nyt hyväksi käyttänyt. Kiitos, älkyy. Ole hyvä. Mulla sulla ei mulla olisi tommoista työkalua mukaan. Kaantura harrastaa. Joo.
onks esteitä ajanut moni tosta? Onko moni ajanut esteitä? Et onks moni ajanut tosta esteitä? Et ei oo kiertänyt. No. Renkaat pois tosta. Mitä? Onks se muutettu noita esteitä? Mä en näe. Onks se traktorirenkaat tossa vielä? Joo. On. Tästä ylös alas. Joo, joo, joo. Peter! Sinna! Onks tuo ruuhkaa tuon mestä? Vai kentsä? Onks se ruuhkaa? Joo. Teinimäistä rämpyttämistä tämmönen. Joo. Hei, pyö lippu alhaa, me joudun vähän näppää keulaa sivuun.
Vasemman reunan se on kiinni. Massalla, massalla pääs eteenpäin. Ja massa liikkeelle, niin pitää se mitään. Jatkaa se nurtsi sitten. Kärki jo. Ja tulee nopeet kuskeen jo. Nyt pääs pyörän oikein puolelle pääs. Tolle puolelle.
tuosta keski. Tuo kuilu mä näkyy. Ennen uraa vaan. Pääsit ihan tuolta vasemmasta penkasta päässyt. Mä oon päässyt ihan tuon kokonaan nurtsiin. Me ei ylös lähti nurtsiin pitkin sitten. Älä tuu tuon liukkaalle. Mikäs käännös oli? Isolla vaihteella päästä menee. Nelarille uskolla vaan toisessa menee. Tässä on turhaa yrittää nollavauhtia. Mutta niin kuin parit tota... Tämä linja menee koko ajan keskeyttäis vasemmat koko ajan. Tämä oli nyt se äskenen kaveri. Näet miten hyvä tuta siinä oli. Se meni tosta yli, sit tuli vauhtia, meni noston yli ja sitten vastapenkkaan. Ja... Ei nurkki. Mene siihen spooriin. Niin, spoori on pahinta jo tietyn jäädä. Thank you.
Saba. Kaikki kunnossa. Ei. Toinen kaveri alla. Mulla on pakomuskissi perse. Okay.
kova. Ei tätä voi ajaa. Kyllä no siis noin. Nyt on helpompi mopo pois, kun tulee tuota akustikin niin kuin... Jotkut meni, mä en tiedä keskeytyks ne vaikka tuohon.
En tiedä. Mikä tonne menee? Aa. Joo. Niin joo, kun vasen on. Keltainen on vasemmalle, joo. Hämää. Me oltiin kaikki jumissa, sit lyhennettiin meidän kohdalta, mutta puoli tuntia, siis heistiin siellä mäissä. Okei. Okay. Tästä tuohon siihen kierroslaskentaan ja siitä uudestaan mettään vaan. Eli nyt tää se saa ajaa tästä. Tää pitkin ajalla. Vauhde, mä saan niinku tuloksen. Saa. Siellä 60 on karppiudon kipeänä. Vauhde. Tulos! Häliö, missä toi? Nyt ei mitään mäkiä enää. Niin mettä vaan. Persaa vaan on.